taas kaikille. Se on Virtu mulla seiska taas. Täällä 7 yötä Pixel 3D pelit pelissä. Mä oon kyllä pelannut tätä joskus aikaisemminkin. Ja nyt pelataan siis tätä peliä. Hei, seiska! Täällä on Pani, sitten dinosaurus, Chica, Freddy ja Boxers täällä seiskas. Hyvä. Kato. Freddy, onko teillä joitain ongelmia? Minne se meni? Onko teillä joitain ongelmia siellä, hei? Sinulla taitaa olla jonkinlainen ongelma. Älä mene pois. Pani. Minne se katosi? Terve Freddy, sinä liikuit. Ja taas. Taas. Ja taas. Miksi minä saan yhden? No niin, Freddy. Hyvä Chica, sinäkin lähdet vaikuttiin. Moikka, Bunny. Sä kävelet. Teillä taitaa olla kaikilla jotkut ongelmat. Bunny, onko sulla joku ongelma? Moi Freddy, mitä äijä? Kato. Tää kolmonen on tossa mun vieressä, niinku tässä. Oh god damn it, no, don't! Freddy on ihan tossa, ja mun ovi on tossa. Foxy taulun vieressä. Don't kill me. Ai, no niin se lähtee. Hyvä, heippa Freddy. Nähdään myöhemmin. See you later. Miksi minä sanoin? Pertti erä. See you. Tule. Mä näin se tuolla. Foxy tuolla toisessa. Oh, Chica. Ei. No moikka. I'm Lars. Ei mainoksia, hei. Mainos, minä pelaan. Mikä ongelma sulla on? No niin, alusta. No mun pitää vetää ykkösnaitti. Mun pitää vetää kaikki naitit. Terve, Pupuuden. No niin, katsotaan, kun Fredillä on ongelma. Moikka, tuossa on Fox. Terve, Ferdi. Mitä äijä? Mitä on tässä? Joku liikkui. Moi Freddy!
Mitä äijä? Sä taidat tulla mun luokse. Äijä. No niin, alahan tulla. No niin, Freddy, mä näen, että sä liikut kyllä, mutta... Kyllä näen, että sä liikut. Ei sun tarvi hätäillä, minä näen sen. Minä näen sen. Minä kuolen myös. Noniin. Mitä vielä? Moi Freddy. Minne bani on kadonnut? Ja mainos. Mitä ei? No. No, moi bani. Mitä ei? Sulla jotain ongelmia. Niin kuin kaikilla muillakin. Tuolla Freddy, kattokaa tonne. Näittekö? Apua. Oh my god, Ness. Ready on. Mikä oli ykkönen toi? Opelottaa. I'm scared. Freddy. My friend Freddy. You're my best friend. Or I'm dead. Kato, siellähän se nurkassa. Sillä on jotain ongelmia siellä varmaan. Siis, onko sulla syöpää? Sulla taitaa olla syöpää. Onko sulla syöpää? Ja onkohan mä edes jossain Freddy Fazbear-pi? Oi. I'm dead. Miksi mä oon tyttö ja mä sanon tolleen koko ajan? Oh god damn it. No, I'm dead. So whatever, I'm rip. Ja minä kuolahdan NT nyt. Tai nyt.
nyt. Mitä täällä rehutaan? Mitäs täällä rehutaan? Näyttäytykää. No, terve, sika. Se on sika. Missä sika? Siellähän se sika on. Se on tuolla ruokasalissa. Ui, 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 älä tapa mua. Onko teillä jotain ongelmia? Älä tule. Okei, mä kuolen nyt. Foxi on siellä! Pani on tuolla toisessa huvissa. Ui. Foxi! Oh my god. Tämä video oli sitten tässä. Muistakaa pistää like, jos tykkäsit videosta. Se on hei moro, äijä. Teillä taitaa olla kuitenkin jo vielä seuraavassa videota jo. Teillä taitaa olla seuraavassakin videossa jotain ongelmia.